Aamupostin puolivallattomista paikallisuutisista hyvää iltaa. Huhujen mukaan Hyvinkään ja Riihimäen asukkaista täsmälleen 50% kannattaa kaupunkiliitosta ja 60% vastustaa sitä. Sellainen minun pitää sanoa, että tämä Hyvinkään ja Riihimäen yhdistyminen on minusta ihan pöliä. Anteeksi, siis tosi hyvä juttu. Tuleehan se nyt huomattavasti kalliimmaksi, siis halvemmaksi tietenkin, kun ei tarvitse samoja asioita tehdä 2 kertaa. Sillä tavalla voitaisiin voimat yhdistää, että justiin pokerin, siis opetuksen, karaoke, siis kulttuurin ja painin, urheilun saralla. Päivähoitopaikkojakin syntyisi varmasti lisää, kun 2 kunnan varat oikein kunnolla siis yhdistettäisiin. Joukkoliikennettä voisi sillä tavalla kehittää, ettei tarvitse syrjäkyliltä tulla omalla autolla keskustaa. Että minäkin käytän ihan jatkuvasti siis katumaasturia, siis linja-autoa, kun käyn Alkossa, siis kaupassa, ostamassa Anopille kossua, siis kukkia. Kiitos.